Terve! Hampaaton läski sai tuossa vanipaketin. Ja tämä on minulle lähettänyt hulimutteri. Joten ruvethanpas aukaisemhan ja katsothan, mitä täällä löytyy. Mä siirrän sen vaikka tuohon pakkausmateriaalia. Täällä on kudu ja pate. Musta pippuri. Mikä kudu, sehän on elukka. Ja sitten täällä on zebra ja pate. Elikkä zebraa. Tässä on rosmariini ja viini laitettu makuuna. Sitten täällä on srosotile pate, eli rokoa, rokotiilia. Ja makuna siinä on parsley, eli se on perselilja. Sitten täällä on ostrich pate. Red pepper, viherpippuri siinä sitten makuna. Ostriksia on rutsi. Ja sitten täällä on impala pate. Siinä on spring onion et garlissi. Kevätspulia ja valkospulia. Ja impalakin se on semmonen ilukka, nelijalkainen. Joo, semmoset maisteltavat tuli hulimutterilta. Kiitoksia kovasti. Jos joku muukin mulle haluaa jotain lähettää, niin osoitetiedot löytyy sieltä kanavan tietoja välilehdeltä. Mutta jotta lähetyksen aukaisu ei olisi liian terveellistä, niin vedetään vähän simoja suihin. Oi, tekipäs se hypyä. Noi, olokaa immeisiksi. Se on morjes.